Leto kertoo on ylein pieni lintu, joka ruuduttaa suurimmassa osassa Euroopassa ja Länsi-Asiassa. Se on tavallinen, pikäsipinen ja pikakarvainen tyypillinen kaveri, jossa on ryskeät yläosat ja tylsät valkoiset alalaidat. Sukupuolet ovat samanlaisia ja nuoret muistuttavat aikuisia. Sen kaksi alalajia eroavat vain vähän ja ovat ristissä, kun niiden alueet ovat päällekkäin.